Mä muistan, kun oli joskus Kutosella oli Katin gaala ensimmäisen kerran, niin siellä oli hirveästi esiintyjiä, koska siellä oli, kaikki oli ilmaiseksi vetämässä pari biisiä, ja se bäkkäri oli ihan täynnä. Ja se ilta alkoi silleen, että siellä luki, että älkää käykö takahuoneen vessassa, että se tulvii. Sitten illan jossain vaiheessa, jotkut itse asiassa tiedän kenet, mutta en tässä nyt vasikoi. Jostain sitten silti menivät sinne vessaan ja sitten se alkoi tulvia se vessa silleen, että se koko bäkkäri oli ihan täynnä paskaa. Ja sellaista, niin kuin, että siellä piti istua näin sohvilla. Ja samaan aikaan yllätysvieras Cheek saapuu Kutoselle, missä hän on ensimmäistä kertaa. Ja sitten se istuu siellä paskasella bäkkärillä. Ja on silleen, että hei, tää on ihan siisti meininki. Mikäs tässä varmaan mielessään miettii, että vittu nää on kyllä kämäsiä nää jätkät. No, se oli mun mielestä hienoa, koska se oli oikeastaan epämiellyttävää olla siellä bäkkärillä sellainen. Siis onhan noita storeja tosi paljon ja ne on tavallaan, että se mikä tapahtuu bäkkärillä se jääköys sinne. Ne on kuitenkin sellainen rajattu tosi outo, ei jotenkin tässä maailmassa oleva tila se bäkkäri parhaimmillaan tai pahimmillaan. Niin. No, onhan siinä nyt siis, että oikeasti backstage on vaan yksi yleensä epämiellyttävä pieni huone, mikä on nyt jossain siellä baarissa. Mutta sen huomaa, että kauhean usein ihmisillä on myös sellainen tietynlainen käsitys siitä, että se bäkkäri on jotenkin, että sinne kun pääsisi, niin on jotenkin upeata. Et sen huomaa välillä noissa nuorissa yleisön jäsenissä, että en edes puhu mistään bändärimimmeistä, mutta että siellä on ne jäbät pyörii siinä bäkkärin ulkopuolella, kun ne haluaa mennä heittää jollekin Evil Stölle femmat ja sitten ne on ihan silleen pähkinöissä, että jos nyt vaan pääsis sinne bäkkärille. Kyllä mä sen tavallaan ymmärrän, mutta onhan siinä semmoinen ihmeellinen sellainen romantisointi sen yhden huoneen ympärillä. Kyllä siinä on mun mielestä ihan selkeä tavallaan selitys se, että kaikki ketä siellä on, niin ne on esiintyjiä. Niillä on koko ajan kuitenkin siellä lavalla tietty rooli ja tuo bäkkäri on se paikka, missä voit nähdä ne samat ihmiset ilman roolia. Onhan se aina mielenkiintoista. Ei, siellä on leipää siellä toisen bäkkärin. Onko? Siellä on jääkaappi täynnä leipää ja mitä vittua, miksi Tio on parempi bäkkäri kuin meillä? Hei, nyt rauhoitetaan. Se on karkkia sipsi. Mä vien kohdata jätkät sinne luvattuun maahan. Mennään sinne niin. Mennään sinne niin nyt oikeesti. Mä näytän jätkille paremman elämän. Mä näytän aivovuoden ja vittu loukkoa siellä. Joo, muistan erittäin hyvin kyllä ensimmäisen keikan ja bäkkäri. Se oli meidän koulussa. Se bäkkäri oli, me käytiin joku pukuhuone. Se ei siinä ollut mitään ihmeellistä, mutta silti me tehtiin siitä se otetaan videokamera ja kuvataan itseämme siellä bäkkäri sekoilua ja kaikkea. Sitten me keikka menettiin peruukkuun joku kusi kännissä sinne koulun bäkkäriin ja sitten rehtori tulee, mitä vittua te teette. Mutta sitten mä olin onneksi taas se järjen ääni ja menin sinne kansliaan selittää tämän asian ja sitten me saatiin esiintyä. Hei Ilmari, ennen keikkaa meidän pitää aina 100 kertaa. Hei, tehdään palaveri valoja. Vittu valopalaveri. Ei mä nyt sitä yksikään, mutta pitää käydä joku tietty game plan, että pitää tehdä valojen kanssa. En mäkään tuu kertoa, miten sä räppää. Jala kuin Ilmari tulisi. Se on välillä vähän huvittavaa, että kun bäkkärillä katsoo noita bändejä, niin on ihan uskomattomasti bändejä, mistä ei ole ikin kuullutkaan, paitsi bäkkäreiden seiniltä. Et mulla välillä just tulee ehkä toi epätoivo näkyy siinä, että se on joillekin selvästi myös se keino, että nyt kun ollaan päästy näihin keikkapaikkoihin, niin nyt se pitää saada se meidän bändin nimi sinne mahdollisimman isolla, että ihmiset tietää, mutta siis niin. Mun mielestä bäkkäriseinillä on mielenkiintoista vaan nähdä niitä bändejä, mistä ei ole ikin kuullutkaan vaan sen takia, että niin mä tiedän ton bändin, koska se oli myös tuolla toisella bäkkärin seinällä. Mulla ei mitään hajua, mitä se musa on, enkä mä varmaan tuu koskaan kuulee. No kyllä täytyy sanoa vähän silleen, että toi huudattaminen kuuluu toi juttu, että välillä mä oon kyllä jopa silleen, että kuinka paljon meidän nyt pitää tässä nyt esihuudattaa, että ei ne ihan hirveästi aktiivisesti sitä huuda. Täytyy sanoa, että mulla ei kyllä ole ikinä ollut silleen, ne huutaa Rugeria, hyvä tuntuu sydämissä, mä aina vaan silleen, että huutakaa nyt vähän, että mekin saadaan vähän taukoa tässä nyt. Mä muistan, kun mun äiti oli katsomassa eka meidän Ruger-keikkaa siis Porissa. Sitten oli silleen, että voi että kyllä mun poika on vähän tollainen pikku Hitleri.
Huudattaminen on kyllä, onko se niinku räppijuttu, koska mä en pysty no ei missä, no mut siis se bändin nimi siis, ei kukaan huuda Simon and Garfunkel, Simon and Garfunkel, Simon. Et niinku on se vähän outo, että sä huudat sun bändin nimeä. Mitä väliä? Jengi tietää, että sä oot mestoilla. No eikö ne nyt tiedä, että sä oot mestoilla, kun ne katsoo sun keikkaa? Ei välttis tiedä, jos ne on unohtanut.